Tänään meillä pelaajan nostossa on Kristian Tanus, Tapparan oma kasvatti, joka pelaa erinomaista kautta. Joo, Krisulla on ihan poikkeuksellinen toi pelipää, että kuinka hän pystyy niinku kiekollisena rytmittämään pelejä. Ja vaikka on niinku SM-liigassakin on niinku vuosi vuodelta hän on niinku vauhti lisääntynyt tässä sarjassa, niin hän pystyy silti tuolla omalla pelaamisella rytmittelemään, jarrutteleen ja nykiin tavallaan niitä vastustajia eri asentoihin ja sitten tekee siitä niitä seuraavia siirtoja. Tosi hieno katsella, kun joskus puhuttiin, että Ville Peltosella on niin kuin Suomen ehkä SM-liigassa, se oli semmoinen pelaaja, joka niin kuin näki, että se kova levy raksuttaa koko ajan. Niin tässä on toinen. Pää pyörii ja koko ajan hahmottaa, missä menee, tunnistaa, mistä on paine tulossa, kääntyy toiseen suuntaan, suojaa kiekko ja sitten maalintekijänä, kun on kovat hässäkät, niin hän löytää kuitenkin sen kiekon sieltä hässäköistä. Semmoinen. On niin hyvä pelisilmä ja niin kuin on monta kertaa tässä, hän on pikkupoikana ollut samoissa höntsyissä mukana, niin se on niin kuin vaan nähnyt, että toi on semmoinen huippupelaajan pelisilmällä ja pelikyvyllä ja mailataidolla varustettu pelaaja. Niin ei ole kentän iso jätkä, mutta on erittäin pelivahva. Joo, pelivahva, tilannekova, koska hänellä on myöskin tasapaino, todella hyvä, vahvat jalat. Vahva yläkroppa, niin sillä jaka nimenomaan katse ylhäällä. Kyllä. Siinä seuraavaksi teille Kristian Tanuksen muutamia highlightteja, josta nimenomaan nähdään toi erittäin hyvä rannen laukaus myöskin. Ja sitten tuossa Krisun pelissä on se semmoinen määrätynlainen peliröyhkeys. Hän niinku uskaltaa tehdä asioita, mutta samaan aikaan hän niin kuin pelinsä ei niin kuin vuoda puolustussuuntaan. Kaiken näköisiä Pispalan uittotunneli läpiajoissa, niin ne on kertoo siitä semmoisesta niin kuin häpeilemättömyydestä. Muista hyvin, kun pelattiin häntä vastaan, hän oli Jukureissa 2 kautta sitten, niin me jouduttiin peluttaa häntä vastaan. Hän oli niin kuuma siinä nimenomaisessa ottelussa Mikkelissä, että jouduttiin peluttaa hänet pois. Ja tässä nimenomaan tämä noulu yksi syöttö Levtsille tuosta neljön läpitten. No, niin tässä ensimmäisenä hän haastaa tuonne maalivahdin etukulmaan, niin maalivahti ei pääse liikkeelle, peittää syötön, syöttää poikittain, Antoni ampuu suoraan syötöstä, niin silloin maalista on puoli vapaana, koska hän haastoi sitä etukulmaa, jolloin maalivahti ei pysty liikkumaan. Ja noin nouluuksyöt, että hän on just semmoisia, mitä ne parhaat pelaajat kentällä tekee. Ne on nouluuksyöttöä, paitsi että ne on katsottu jo valmiiksi. Niin, kyllä, nimenomaan näin.